Cliffhanger! Ah, hold the man. Stoppa torsk! Oj! Nej. Åh, vilken ge! Stoppa torsk! Åh, vilken ge! Åh, helvete! Smek min penis! Den landar ute på stenen i alla fall. Är den still nu? Nej, den glider med lavinen. Med lavinen? Ja. Åh, fy fan! Nej! Måste ju spanna den, för fan, den hamnar på alla fyra.
nyskottat, bluebird, kan inte bli bättre, 5 minus. Så var den där tjockisen, I hate him. Åk hem för fan. Du, han såg mig inte för du var framför banan. Tjena fan, Ronny här. I törningen. Fan, jävla skit. Kolla frilla fan. Ja jävla brudan kommer bli så kåta. Vänta.
jättebra. Fan, kom här, Dan. Det är jättefestligt. Vad gör du? Vad gör du? Vad fan håller du på med? Dude, you're on fire! You're on fire! What the fuck? Turn around, dude! From the earth, oh God. Bigfoot came to man, and then lost to come with greed in mind. God's an defender to fire, this burn on life. God's an trail to the homeland, with a treacherous way to make them keep the trail. And they fall off the jag ska flippa här alltså. Det är 110 fot. Det blir spännande. Första snöflippan. Vi får se, jag har inte gjort det än.
Kyllä mä tänä viikonloppuna saan totta kai kovin käy niin oikeasti yliannos, mutta se ei ole koskaan liikaa. Tuossa aikaisemmin jo kerroin täällä heillä, nimittäin tehtiin Guinnessin maailmanennätys. Yhtä aikaa purnaa. Ennalla sitten tullaan Kori huutaen kahva edellä. Siitä pystyy ulkopuolelle. Ja nyt on siima oikeassa kohtaa. Se näytti vielä, että nyt hän huomasi sen liinan. Sama show toiseen päähän rataan, nyt mennään kasia. Erittäin taidokas yhdistelmä. Kaasua ja etujarrua. Tääkö meillä vielä joku pieni urheilusuorituksen? Nyt oltiin siinä, maattiin siinä. Pyörii tässä todella komeasti ja toiseen suuntaan sama juttu sen jälkeen perään. Akrobaattiloikat, jonka jälkeen kädellä jarrutettu pyörän käännös. Ja mies pyöräyttää pyörän ympäri ja tulee jälleen tähän tuomariston eteen. Ja nousee seisomaan siinä ilman. Ja nyt pääsee saman tien kasiin ilman käsiä. Ja jälleen ylös vaan, mitä sitä turhaa ohjaustaan koko koskemaan. Ja siitä jälleen käännös ilman käsiä ja vähän käsi sinne asfalttiin raahaa perässä. Aivan uskomatonta! Aivan uskomaton kaveri! Siinä pyhitään eturenkaasta isoimmat viat pois, että seuraavassa ennossa on pitoa reilusti. Raikutaan siellä ulkopuolella. Kokonaan ulkopuolella tapin. Muuttamaan jälkeen paikkeen, missä Rami nousee.
Siitä satulan päältä lähdetään pyörittämään. Nyt Kristillä on pieniä ongelmia, siellä on nimittäin syylari saanut vähän tälliä, se on irti ja kone pitää pahaa ääntä. Toivottavasti kone kestää ongelmia. Nyt mennään sillä vaikeammalle jarrujalan puolelle. Tää yksi käsi irti ja todella rauhallisia, kauniita ympyröitä. Siitä jatkuu suoraan toiseen suuntaan. Hienosti pyörii ja mies siirtää jalan ulkoklapille ja siitä vähän keulatapille. Ja 180 ihan muina miehinä siihen, jonka jälkeen ylös. Aitsen lähtee siitä ylös. Kyllä, ja toinen jalka menee ohjaustaakon päälle. Kyllä! Kaveri ottaa kyllä sen verran lunnit, että huudetaan sille vähän, että se rupee tikkaseen sinne. Siinä ei kyllä kerity renkaat reagoida, että mihin suuntaan. Siinä vedetään todella hienossa tuomaritöydessä kasia ja jatketaan ympyrällä. Siirretään ote keskitankkoon toinen käsi. Hienosti pyörii ja nyt nousee molemmat kädet ulos ja hienosti jatkaa pyörimistä. Loistavaa! Toivotkaa taas jalkatyöskentely, jalat laittaa asentoon koko ajan.